Terve kaikille, mä oon Kenni-Nanna ja tulen tuolta Forssan seudulta ja näiden nettijuttujen kanssa niin päädyttiin siirtymään siihen, että mä kerron ensin kokemukset ja sitten katsotaan, että mikä se olisi sitten se väline, mikä olisi. Eli mä kerron ensin vähän siitä, että minkälaisesta ympäristöstä mä tuun, eli minkälaisia lausuntoja mä sitten tuolle Rikumatille annan ja mitä on se meidän yhteistyö. Eli meillä on tämmöinen viiden kunnan hyvinvointikuntayhtymä tai viiden kunnan alue ja mä edustan sitä hyvinvointikuntayhtymää ja on siellä sitten ehkäisevän päihdetyön yhdyshenkilönä ja meillä sitten on päädytty niin, että mä olen se, ketä kerää ne lausunnot ja tietenkin käytän hyväksi niitä peruskuntien työntekijöitä siinä etenkin sitten sieltä nuorten ja lasten asioihin liittyvissä kysymyksissä. Eli meillä on väestöpohja on 35 000, eli hyvinkin erilainen kuin näiden isompien kaupunkien. Eli pitää ottaa huomioon se tässä mun esityksessä, että ei olla ihan semmoisessa Helsingin tai Tampereen kokoisessa ympäristössä, jossa on. Mutta varmaan niin kuin asiat, joita tulee esiin, niin voi olla vähän niin kuin samantyyppisiä. Se ehkäisevän päihdetyön näkökulma huoli on siinä, onko se iso kaupunki tai pieni kaupunki, niin se on tietenkin sama. Ja saatavuuden sääntelyhän siinä yhtenä on. Eli meillä aloitettiin pakkatoimintaa 2011 ja sitten me lähdettiin mukaan tuohon silloin tähän seutulupalausuntomenettelyyn, eli vuonna 2013. Ja ihan niistä alkumetreistä sen verran, että meidän seutua kysyttiin mukaan kokeilemaan sen vuoksi, kun meillä oli sitä pakkaseutua ja sitten siitä, että haluttaisiko me niinku tämmöiseen yhteistyökokeiluun. Ja totta kai me haluttiin ehkäisevän päihdetyön puolelta, että kun se yhteisövaikuttaminen on meillä siellä tärkeänä asiana, niin se, että sitten vielä saatiin tämmöinen lisäpalikka siihen työhön, niin on ollut ihan äärettömän hyvä. Me käynnistettiin sitä sillä, että me laitettiin kuntien nettisivuille niin kuin tiedote Rikumatin kanssa yhdessä siitä, että mitä tämä alkoholilupa on, ketä sitä pyytää ja miten sitä pyydetään ja miten asukkailla olisi jatkossa mahdollisuus vaikuttaa niihin lupiin, mitä tullaan, mutta ei meillä kyllä sieltä ole tullut vielä yhtään yhteydenottoa, mutta tiedotettiin siitä, että tämmöistä ollaan niin kuin aloittamassa. Ja tosissaan, niin kuin tässä on tullutkin, niin tämä on eri viranomaisten niin kuin yhteistyötä näiden alkoholihaittojen ehkäisyssä siellä paikallisella tasolla. Ja mun pitää nyt tässä kohti korostaa niin kuin sitä, että se paikallinen näkemys on niin äärettömän tärkeä, kun meidänkin alueella niin poliisilaitoshallinto on joko siellä Lahdessa tai Hämeenlinnassa ja sitten kuitenkin meillä alueena niin pieni kunta, jossa on alle 8000 ihmistä, niin on ihan varmasti, että he ei tiedä jonkun perinnetilan ympäristöä, jos sinne haetaan alkoholilupaa, missä on eläimiä ympärillä ja mikä se tapahtuma voi olla. Niin silloinhan sitä tarvitaan sitä paikallista tuntemusta siitä, että millaisesta tapahtumasta on kyse, mihin haetaan ja etenkin se, että kenelle se on kohdistettu se tapahtuma. Niin se on ollut niitä. Sitten se, että meidän seudulla korostuu nämä tilapäiset anniskeluluvat, eli se, että meillä ei juuri uusia ravintoloita tule, ennemminkin niin, että se vähän vähenee, mutta se, että ne on enemmänkin sitten tämmöisiä niin kuin festareita tai yksittäisiä päivän tapahtumia tai sen tyyppisiä, missä sitten Rikumatin kanssa tehdään yhteistyötä. Se, että mitä tämä on meille tuonut, tämä lausuntomenettely sinne ehkäisevään päihdetyöhön ja etenkin sitten tämmöiseen yhteistyöhön näiden lupaviranomaisten kanssa on se, että meillä on alkanut vakiintumaan semmoiset tietyt toimintatavat jo näin pian, että Rikumatti tietää, että mistä asioista tai minkä tyyppisistä luvista kannattaa pyytää semmoinen raskaampi lausunto, eli esimerkiksi ton lausunto tai ton sähköisen työkalun kautta, ja mitkä on sitten sen tyyppisiä, että soittaa suoraan, että miltä tämmöinen tapahtuma vaikuttaa, se on tämmöisessä ympäristössä, pitääkö pyytää lausunto, niin mä voin suoraan sanoa, että ei tarvi, ei huolta, ei tarvita tästä asiasta, mutta sitten toisista asioista on tietenkin sitten se, että sitten me istutaan etukäteen toimijoiden kanssa ja mietitään niitä ja sitten semmoinen, kuin myös sitten se, että tietyllä tavalla se, että ne myöskin sitten kun on ollut joku tapahtuma ja me nähdään jossain niin kuin Rikumatin kanssa, niin sitten me käydään läpi se, että no miltä se niin kuin vaikutti semmoisiin, missä meillä ei ole tämmöistä isompaa etukäteistä ja jälkipalaveria, niin että menikö niin, miten ajateltiin. Että ne on ollut kauhean semmoisia arvokkaita
hetkiä yhdessä ja ne mitkä sitten niin kuin sen ehkäisevän päihdetyön näkökulmasta on hyviä. Sitten mä kerron vähän siitä, että miten se sitten oikeasti se työmäärä niin kuin näyttäytyy siellä ehkäisevässä päihdetyössä tai mitkä ne oikeasti sitten sen hyödyt on. Niin meillä on siellä Forssan seudulla joka vuosi tuossa elokuun alussa tämmöinen Holjat kaupunkifestivaali, mikä on vuoden odotetuin tapahtuma nuorten keskuudessa, lasten keskuudessa, perheiden keskuudessa ja osittain myös niin kuin aikuisten. Ja se kestää 3 päivää. Se alkaa torstaina ja päättyy lauantaiyöhön. Torstaipäivä on aina semmoinen, mikä on kohdennettu lapsille tai nuorille, eli missä on Robin tai Anna Abreu tai joku semmoinen, että siellä on sitten se ikäryhmä on pääsääntöisesti sitten alle sitä 18-vuotiaista. Perjantai on semmoinen, milloin on tapahtuma-alue nykyään auki myös alle alaikäisille, ja lauantaipäivä on kehittynyt siis näiden vuosien saatossa niin, että se on ainoastaan sitten niin kuin täysikäisille, että alaikäisille ei ole pääsyä sinne, koska siellä on huvipuistoa ja siellä on herkkujen myyntiä ja krääsän myyntiä ja sen tyyppistä, että se houkuttelee niin kuin kaikenikäisiä. Se on myös keskellä kaupunkia, kerrostalojen ympäröimänä se tori siellä Forssassa, niin se, että siellä on myöskin niin kuin moni kerrostalon asukas tekee ratkaisun ja lähtee siksi 3 päiväksi pois. Koska se, että se melu, mikä siitä syntyy, niin se on aikamoista sitten niille lähialueille. Tässä kohti pitää todeta, että asukkaita ei ole kuultu. Eli siinä ehkä sit me voitaisiin jatkossa sitten skarpata. Mutta se, että eli tämän Holjat-organisaation kanssa me on nyt tavattu sitten 3 vuotta. 3 vuotta Rikumatin kanssa. Ja meillä on mukana siinä siis ankkuripoliisi. Ja sitten meillä on tapahtumatoimijat, eli siellä on sen tyyppinen, että siellä on ollut aikaisemmin 2 eri hakijaa luvalle, mutta nyt se on muuttunut sit niin, että siellä on 1 hakija ja 2 toimijaa, että me on niinku luotu näitä yhteistyökäytäntöjä. No mitä se sitten se kokemuksena on, että miten me on pystytty vaikuttamaan sillä meidän etukäteistapaamisella on se, että me on sovittu, että esimerkiksi ne anniskelualueelle tietyn kellonajan jälkeen ei pääse lapset, muuta kuin selvästi aivan niin kuin pienet lapset, eli ei ne teinit vanhempiensa kanssa. Sitten on semmoinen, että kun siellä on aina päivällä toriohjelmaa, niin sen toriohjelman aikana se anniskelu on ainoastaan sallittu siellä telttojen sisällä, mistä ei ole niin kuin vapaa näkyvyys siihen niin kuin torialueelle, että lapset katsoo siellä, kun pelle esiintyy ja vanhemmat juo siinä sen karja-aidan takana sitten siinä. Niin tällä me on pystytty sen järjestäjän kanssa semmoiseen, että se on toiminut ja he lähti saman tien siihen yhteistyöhön mukaan, että niistä meillä ei ole tullut sit sanomista. Se, että mikä ei suoranaisesti liity siihen lausuntoasiaan, on se, että ehkä enemmänkin ne, mitkä tulee ne ongelmat, niin tulee siellä alueen ulkopuolella. Eli se, että se on monta kertaa lapsille lupa dokata se viikonloppu, kun vanhemmat on laillisesti ja sallitusti sit siellä holjilla markkinoilla. Niin se on semmoinen, että meillä sitten ankkuripoliisi ja sitten se ankkuritiimi kokonaisuudessaan, niin he valvoo sen 3 päivää siellä, pyrkii olemaan mitä pystyy. Ja sitten se myöskin, että tapahtumajärjestäjän järjestysmiehet ja poliisi ja muut niin luovat keskenään yhteisiä toimia, että miten saa poliisia paremmin kiinni tai mitkä on niitä, että tuleeko poliisit käymään alueella ja katsomaan, että semmoisia yhteistyökäytäntöjä on sitten luotu. Mutta siellä ei ole niin kuin tullut siellä alueen sisäpuolella niin mitään. Et siellä on ollut tosi arvokasta se kokemus, mitä on tehty. Sitten seuraava, mikä on, ei varmaan monikaan tiedä, mutta siis Järvisählyssä on maailmanmestaruuskilpailut. Ja tässä on semmoinen mikä yhtenä on ollut tämmöinen onnistunut kokemus. Eli siis se on tämmöinen kansanpuisto alueena, missä nuoret lähtee monta kertaa niin kuin viikolla piilottamaan sinne metsään niin kuin juomia, kun siellä on, se on selvästi se esiintyjä, mikä aina siellä on, niin se on kohdennettu semmoinen, että se on joku tämmöinen nuori räppäri tai joku semmoinen, ja se on nuorten keskuudessa semmoinen, minne mennään. Sinne johtaa kapea tie, jossa ajoittain on tämmöinen niin kuin vain 1 auton mentävä silta, ja se, että siellä on monta kertaa mopoja, mopoautoja, aikuisten autoja, firmaliigaa, siellä on se koko päivä keskittyy siihen sählyyn, mutta myös se valitettavasti keskittyy myös siihen alkoholin käyttöön. Ja se, että
poliisin kanssa ja tapahtuman järjestäjän kanssa me on nyt 2 vuotta tavattu, niin että ensimmäisenä vuonna me tuotiin sitä huolta siitä ehkäisemän niin kuin päihdetyön näkökulmasta, että mitä on ollut ne aikaisempien vuosien niin kuin kokemukset siitä tapahtumasta, miten me saataisiin niin kuin jotenkin sitä tapahtumaa niin, että et meidän tarkoituksena on se, että et erityisesti just se lasten ja nuorten näkeminen sitä alkoholin käyttöä. Ja ekana vuonna me päästiin semmoiseen ratkaisuun, että se esiintymislavan, se anniskelualue päivän aikana oli avoin, mutta sitten kun alkoi tämä nuorisobändi ja se oli sijoitettu ihan siihen niin kuin esiintymislaman viereen, niin he peitti sen semmoisilla niin kuin mainoksilla. Eli se, että sinne ei sitten nähnyt sinne anniskelualueelle, kun ne lapset siinä on. Myös se anniskeluluvan hakija pyysi itse, että sitä sijoitettaisiin vähän toisaalle sitä heidän paikkaansa, että he ei tahtoisi myöskään tehdä työtä siinä suoraan lavan vieressä, että se ei ole kiva ympäristö. Ja ensimmäisenä vuonna ei onnistunut se, että pyrittiin sitä, että he sulkisivat tapahtumaa niin, että johonkin tiettyyn kellonaikaan olisi vaan niin, että sieltä ei enää voisi poistua, kun nyt se on niin, että se on koko aika auki ja sinne on syntynyt semmoinen takakonttijuomiskulttuuri ja se on semmoinen, mihin me toivottiin, että me oltaisiin pystytty vaikuttamaan. Niin me saatiin sitten kuitenkin sinne järjestyspoliisin puolelta Hämeenlinnasta niin käymään siinä ensimmäisenä vuonna sen tapahtuman aikana. Seuraavana vuonna oli se, että me istuttiin uudestaan ja mitä sitten siitä seurasi, niin oli se, että myöskin poliisi totesi, kun se tapahtumajärjestäjä ilmoitti sitä huolta, jo se, että se meno siellä järvellä on ihan vallatonta. Elikkä siellä on tämmöinen Pyhäjärvi tai Suujärvi, mikä niitä nimiä on, niin siellä siis porukat tulee veneillä ja ne ajaa aika hurjaa kyytiä ja siellä on välillä aika niinku kamalia tilanteita siellä järvellä, niin sinne tuli seuraavana vuonna sitten poliisi tuon veneen kanssa valvomaan sitten sen ympäristön siitä toiselta puolelta, mikä ei sitten ollut taas sinänsä sille luvanhakijalle se semmoinen, mihin he pystyisivät vaikuttaa. Mutta se oli syntynyt niinku sen tapahtuman ympärille. Ja nyt sitten siitä on ihan hyviä kokemuksia se, että tämän tyyppistä. Ensimmäisenä vuonna sitten sovittiin vielä tapahtumajärjestäjän kanssa, että meidän nuorisotyöntekijät meidän seutukunnalta niin menee sinne alueen ulkopuolelle valvoa niitä nuoria, koska he tuntee meidän alueen nuoret, niin sitten he pystyvät niinku sitä puolta sitten katsoa niiden nuorten kanssa ja keskustelemaan ja katsomaan vähän sit sitä alkoholin käyttöä siellä tapahtuman ulkopuolella. Sitten muita tämmöisiä tilapäisiä asioita, mitä on esimerkiksi ollut, meillä on semmoiset makkaramarkkinat siellä, niin siinä on lausuttu siitä, että mä oon kerännyt lausunnon, mutta pyytänyt sen sieltä yhdestä kunnasta, eli mikä oli myös semmoinen, että siellä oli lapsille suunnattua ohjelmaa, niin että olisiko mitään mahdollisuutta sen niin kuin teltan ja sen sijoittelun kanssa miettiä sitä paikkaa sitten uudestaan siinä kohdassa. Sitten on Oktoberfest-tapahtuma, mikä yleisesti voidaan ajatella, että tämä on tämmöinen niin kuin vähän häiriötä tuottava tai muuten, mutta meillä tämä on semmoisissa isoissa halleissa, jotka on kaukana keskustasta, niin sitten me on vaan niin kuin todettu sen, että antaa aikuisten siellä käyttää alkoholia, siellä on asiat sujunut niin kuin etukäteen on ollut niin ihan sovitusti, ei synny huolta. Mutta tosissaan tässä se sijaintiasia, että se ei ole keskustassa, vaan se on sitten semmoisissa teollisuushalleissa, mihin ei suoraan niin kuin lapset ja nuoret ohjaudu edes niin kuin kulkemaan vahingossa vähän ohi, että sinne pitää tarkoituksella sit mennä. Sitten on tämmöinen, mitä meillä on tehty, kun on ollut omistajanvaihdos ravintolasta, niin meillä sitten, kun tässä oli selvästi aikaisemman omistajan kanssa ollut pulmana esimerkiksi se melun, eli kerrostalon alakerrassa oleva, niin sitten mä kokosin sen siitä, että se terveystarkastaja oli aikaisemminkin puuttunut siihen meluun, niin tuli tiedoksi sille uudelle omistajalle, että siellä on ollut tämän tyyppistä haittaa, ja Rikkumatti kävi kertomassa terveiset, että mitä sit muuta siihen on voinut puheitten mukaan liittyä siihen edellisen omistajan toimintaan, että he on sitten vähän tietoisia siitä, että minkä tyyppistä sitten siellä. Ja sitten tosissaan tämä tämmöinen esimerkki tämmöisestä, etenkin just tämmöisestä paikallisesta näkemyksestä on se, että tapahtuma oli kyllä suoraan suunnattu yli 18-vuotiaalle, että sinne ei ollut sitä alaikäisillä, mutta oli tosissaan semmoisella, ei nyt suoraan keskustassa, mutta kun pieniä seutuja on, niin tämmöinen perinnetila, missä sitten vaan katsottiin, että on meidän puolelta se, että ne järjestysmiestä ja muita on sitten riittävästi siellä puolella. Ja siitä ei seurannut sitten mitään. Tässä varmaan oli itse asiassa
niitä asioita, mutta se, että mun pitää sanoa, että ei tämä niin kuin, siis valtavasti niin kuin työllistä. Et se, että kun osa näistä asioista menee semmoisella välittömällä neuvonpidolla, että me käydään keskustelupuhelimessa, että sitä sähköistä työkalua ei tarvitse pelätä. Lausuntoja ja näkemyksiä voi antaa ilman sitä välinettäkin, mutta se, että mikä tässä on ollut ainakin meidän seudun näkökulmasta, on ollut se, mikä palautekin me ollaan saatu. Eli se on myös se luvan hakija halukas tietämään, mitä heidän tapahtumasta puhutaan, että millainen maine sillä on. Ja he on myös niin kuin ollut valmiita tekemään sitä yhteistyötä niin kuin ehkäisevän päihdetyön kanssa ja sitten tarkastajan kanssa. Ja se, että myös he näkevät sen, että se päihdehaittojen ehkäisy, eli pyritetään ennakoimaan niitä riskejä, mitä voi syntyä, niin he on siitä ollut meidän kanssa samaa mieltä. Sitten se, että tietenkin niin kuin sieltä niin kuin ehkäisevän päihdetyön puolelta, niin se ymmärrys toisten työstä on lisääntynyt huomattavasti. Mitkä on niitä asioita, mihin edes jotenkin niin kuin voi vaikuttaa, tai mitkä mahdollisuudet on vaikuttaa kaikkeen, vaikka kun ajatellaan, että kyllä me nyt haluttaisiin, että tuohon me saataisiin sanoa jotain, mutta kun ei se välttämättä ole semmoinen, mihin me sitten pystytään sanomaan, tai se päätöksenteko ei ole riippuvainen siitä, että mitä me siitä luvasta sanotaan, tai miten se toimija sitten oikeasti toimii niiden sopimusten mukaan. Ja sitten se, että nämä tämmöiset erityispiirteet, mitkä on syntynyt tai milloin jotain tämmöisiä lieveilmiöitä, niin pyritään yhteistyössä saamaan niitä poistettua, niin se on tietenkin se yksi. Ja nämä uudet toimintatavat, niin se, että kyllähän meilläkin on paljon työtä vielä sen asukaskuulemisen mukaisesti, että jatkossa niin se, että se on ihan uutena tulee meille sitten, koska nyt meillä on ollut enemmänkin näitä tämmöisiä tilapäisiä, niin siinä ei suoraan ole tullut sitä. Ja se, että toi sillä tavalla niistä hyödyistä, niin Lartaman Katri Hämeenlinnasta niin piti tulla tänään kertomaan, mutta oli sit tullut päällekkäisyyttä, niin juttelin Katrin kanssa ja kysyin, että mitä hän näkee sen. Hämeenlinnassa on ollut pitkään tämmöinen toimintamalli. He kokee, että sitä ei voisi niinku jättää pois sitä asukkaiden kuulemista ja sitä, että siellä on ollut onnistuneita kokemuksia myös tämmöisestä niinku yöaikaisen metelin niinku hallinnassa tai se, että käydään siellä porttikongeissa, pissalla tai muuta, niin he on yhteistyössä yrittäjän kanssa lähtenyt sitten semmoisiin kampanjoihin, missä muistutetaan asiakkaita siitä, että anna asukkaille yörauha ja käy ravintolassa vessassa ja sillä tavalla, että niitä. Kuin myös sitten se, että on jouduttu antaa kielteisiä lausuntoja, eli se, että ei puoleta siellä ehkäisemän päihdetyön puolella jotain, niin heillä on sitten siitäkin kokemuksia sitten siellä. Tässä taisi olla. Joo. Mutta kiva, kun pääsin kertomaan teille siitä, kuinka oikeasti mukavaa ja hyvää ja hyödyllistä tämä lupalausuntomenettely on.